Hila on yhtä mieltä. Haalarit. Tyyny. Pipo. Hyvä asenne. Hammasharja. Toppahousut. Raha. Lämpimät viikset. En mä tiedä mitä sinne oikein niinku pitäisi ottaa mukaan. Joku mitä niinku ainakaan ei saa ottaa mukaan. Esimerkiksi sellainen, että ei saa ottaa tätä touhua jotenkin liian tosissaan tai muuta. Eli täytyy irrotella. Vaarakalsarit. Tuplamakuupussi. Liukurin. Luuttu. Mukaan tietysti parasta seuraa. Halpaa kaljaa. Jos Matti Hurmetta on uskominen, niin pussi lakana. Ottakaa, hyvät ihmiset, ajatuksiin TP 13 Rauma, sunkeutunut mieli ja pieni sielu. Muista suojautua. Ota hyvät kengät.